No tässä on ihan mahtavia näyttelijöitä, ihan hirveästi. Tehdäänkö sieltä vuoron perään sanotaan tyyppi? Me lähdetään, okei. Joel Hirvosen lisäksi Satu tuli Karhu. Antti Autio. Samila Luu. Esa-Matti Smolander. Isla Mustanoja. Alex Anton. Alex Anton. Siellä on Jaana Saarinen. Jouko Puolanto. Asta Sveholm. Mikko Kouki. Come on. Taisto Oksanen ja Matti Onnismaa myös mukana. No tietysti tää Muusa. The Dog. Muusa. Tärkein kaikista. Missä kohdassa se koira on? Missä kohdassa? Vaikka missä. Paljon on porukkaa. Mahtavia näyttelijöitä. En mä edes oo. Mä en varmaan ikinä ollut sen kasetissa. Niin siis en mäkään. No mistä sä sitten... No mä oon nähnyt jotain materiaaleja. Joo. Omenavarkaat elokuvateattereissa 15. marraskuuta.